Ihan sairaan hyvää, mitä ihmettä. Nyt minä alan kovaa vaan. Tuli videolle ja menee videolle. Tuli käymään täällä. Tänään on vuorossa paljon kysytyt tortillapizzat. Justo. Kana. Salatti. Punasipulia. Hirveen nälkä. Tortilla. Wraps. Pannu laitetaan päälle. Ja pitäisikö ostaa jääpalakon? Mä unelmoin semmosesta saarekkeesta. Kuulitko Roos? Täällä on joku karvo. Ei se ollutkaan karvo. Siinä vähän kovalla toi. My god. Toinen paketti äkkiä mukaan. Mä aloin tekemään näitä videoita syömisen ilosta. Kuka nyt ei tykkäis syy? Tärkeimpänä aurajuustot. Sain tää joululahja. Puolestavallista poikki. Tällä. Kana on tarpeeksi kypsää. Suosia öljyä. Snack day. Ketchuppi. Noin. American dippi. Maistuu ihan kotsuneelta. Uskomattoman hyvää. Yes!